Iso metsäpalo riehuu edelleen Varsinais-Suomen Pyhärannassa. Hehkuvia pesäkkeitä on runsaasti noin 100 hehtaarin alueella. Paloa on taltuttamassa noin 150 palomiestä eri puolilta Etelä-Suomea. Poikkeuksellisen kuivuuden takia maasto- ja metsäpaloja on syttynyt runsaasti myös Ruotsissa ja Venäjällä. Jussilan perhe oli vähällä menettää kotinsa. Pyhärannan iso metsäpalo jätti tontin lopulta rauhaan ainakin toistaiseksi. Siellä on niin kuin vesiojat edessä, että ei pitäisi päästä siihen suuntaan enää leviämään. Kävikö jossain kohtaa mielessä, että meneekö nyt koko talo? No, kyllä se kävi eilen illalla. Että, meidän terassilta näki, kun kopterit pudotti vettä vastapäisellä metälle, niin mietittiin jo siinä, että kuiluja täytyy lähteä ja koska. Parikymmentä asuntoa piti talon alkaessa evakuoida. Koteihin asukkaat pääsevät palaamaan, kun palo on sammutettu. Helteisissä oloissa työskentelevän pelastusväen muonituksen hoitavat seudun VPK-naiset. No, minkä oloisia miehiä tuolta metsästä on tänne tullut purua syömään? Väsyneitä ja nokisia ja savuisia, mutta kiitollisia. Pyhärannan metsiin on saatu paloammattilaisia ympäri Etelä-Suomea. Moni on keskeyttänyt kesälomansa palon takia. Meillä on tällä hetkellä noin vähän runsas 150 henkilöä tuolla metsässä töissä ja sen lisäksi vielä sitten yhteistyöviranomaiset tukevat toimintaa ja tällä väellä koitamme nyt sitten sammuttaa. Ensin me varautaan siihen, että tämä tehtävä kestää yli viikonvaihteen. Ja siihen me ollaan varauduttu erilaisilla kalusta ja taktisilla järjestelyillä ja nyt me toivomme, että ne toimii. Paloalue on saatu rajattua, mutta palo ei ole vielä hallinnassa. Tämä palohan on lähtenyt todennäköisesti hyvin pienestä kipinästä, niin niitä pieniä kipinöitä on nyt tällä hetkellä miljardeja tuolla, että me eletään aika hektisiä hetkiä tällä hetkellä. Rajan takana Venäjällä palaa, Ruotsissa palaa kymmenissä kohteissa ja nyt Suomessa palaa. Ja hellettä on luvassa vielä viikoiksi. Herää kysymys, onko tämä sitä uutta ilmastonmuutoksen aikaa? Luonnolle me ei voida mitään, mutta toivoisin, että ihmiset olisivat kovinkin tarkkoja nyt sitten ympäri Suomea avotulen käytössä, jotta vastaavilta vältytään.